Tällä videolla puhutaan vaikuttavuusmallista. Se on lyömätön työkalu viestinnän, myynnin ja rahoituksen hakemisen tueksi, sillä te yhdellä kuvalla saatte kerrottua, mistä teidän ratkaisussanne on kyse ja minkälaista muutosta te tavoittelette. Tällä videolla mulla on mukana Tiina Hoskari, vaikuttavuusketjua piirtämässä ja kuvittamassa. Vaikuttavuusmalli on myös voimallinen kehittämisen väline. Sen avulla te pystytte jäsentelemään itsellenne, teidän työntekijöillenne ja yhteistyökumppaneillenne, minkälaisia reittejä pitkin sinne tavoitteeseen päästään ja kuinka paljon resursseja matkalle tarvitaan. Vaikuttavuusketju, jota tässä videossa piirretään, on hyvä työkalu mallin rakentamiseen. Hyvän vaikuttavuusmallin rakentaminen alkaa tarpeen määrittelystä. Teidän täytyy kertoa, kenelle teidän ratkaisu on tärkeä, minkälaiseen tarpeeseen se vastaa. Siitä tarpeesta taas johdetaan tavoite. Tavoite, joka kertoo, minkälaisia muutoksia te haluatte tuottaa. Muistakaa, että tavoitteen toteutumista täytyy pystyä seuraamaan. Niinpä sen muutoksen täytyy olla mitattava. Otetaanpa esimerkki. Tykkään kovasti Kainuusta ja kainuulaisista nuorista, niinpä muun huolenaiheeni voisi olla, että aivan liian harvalla kainuulaisteinillä on mielekäs harrastus. Tavoitteena voisi olla, että 500 yläkoululaista saa elämäänsä mielekkään harrastuksen seuraavan vuoden aikana. Seuraavaksi siirrytään miettimään, minkälaisilla ratkaisuilla tavoitetta kohti päästään. Kuinka paljon rahaa, minkälaista osaamista tarvitaan. Tässä esimerkissä varmaankin pitää ensin rakentaa verkosto, sillä rahan heittäminen paikalliselle pesisseuralle ei välttämättä yksin riitä. Lisäksi kouluihin tai nuokkareille tarvitaan ehkä harrastuscoach, juuri niille nuorille, joiden on vaikeinta lähteä kotiovesta ulos. Kun ratkaisu on hahmollaan, miettikää mitä konkreettisesti täytyy tehdä, rakentaa tai tuottaa. Ratkaisu ja ne konkreettiset teot ovat keinoja, joilla niitä muutoksia pyritään tuottamaan. Tavoitteessahan on kerrottu jo yksi muutos. Nuoret halutaan saada harrastamaan. Mutta mitä muita muutoksia tarvitaan, että ne harrastukset pysyvät osana nuorten elämää? No ainakin heidän täytyisi niistä harrastuksista saada onnistumisen kokemuksia ja iloja, ehkä löytää hyvä kaveripiiri. Viimeisenä vuorossa ovat ne laajemmat vaikutukset. Miten nuorten harrastaminen näkyy heidän lähipiirissään, esimerkiksi perheissä tai kouluissa? Kannattaa miettiä huolellisesti, että pystyttekö te seuraamaan ja todentamaan noita vaikutuksia. Vähentääkö nuorten harrastaminen esimerkiksi poliisin hälytystehtäviä tai koulupoissaoloja? Kannattaa pitää mielessä, että lopulta vaikuttavuus on sitä, pystyttekö te pienentämään sitä alussa määriteltyä tarvetta tai ongelmaa. Loppuun vielä yksi vinkki. Jos olette suunnittelemassa uutta toimintaa tai haluatte katsoa jotain olemassa olevaa vähän kriittisin silmin, kannattaa vaikuttavuusketjua lähteä rakentamaan vastakarvaa. Miettikää ensin vaikka sinne 3 vuoden päähän. Minkälaisia muutoksia haluatte silloin maailmassa nähdä ja lähtekää siitä askel askeleelta taaksepäin miettimään niitä tekoja ja niitä ratkaisuja, joiden avulla noihin muutoksiin päästään. Vaikuttavuusmallin rakentamiseen kannattaa uhrata vähän hikeä ja kyyneleitäkin, sillä mallin avulla ja sitä rohkeasti happotestaamalla te pääsette hiomaan teidän ratkaisun erottautumistekijät. Miten te vakuutatte muut siitä, että saatte sen ongelman ratkottua. Kiitos katsomisesta! Seuraavassa videossa syvennytäänkin vaikuttavuuden mittaamiseen. Muistahan tilata se kanava. Moikka!